Arkkityyppi on tämä alkuperäinen päämalli ja ydinmalli, jonka voimme nähdä ilmenevän ja vaikuttavan monin tavoin tavallisessa ihmiselämässä. Marsilla on tietyt ominaisuudet, Saturnuksella toiset, Neptunuksella on omat ominaisuutensa. Ja kun nämä henget, nämä arkkityypit vihdoinkin kohtaavat, voimme selvästi nähdä ja tunnistaa niiden olevan vahvasti yhdessä tässä suhteessa. Täällä alhaalla, täällä meidän yhteisellä maankamarallamme. Joten jotenkin tämä, mikä on ylhäällä ja mikä on alhaalla, on jotenkin merkityksellisesti yhteydessä. Ja arkkityyppinen astrologia on yksi tapa nähdä tuo yhteys tähtien ja sen välillä, mitä täällä maan päällä tapahtuu. Nyt kun nämä kaksi yhdistetään, kun nämä kaksi arkkityyppiä kohtaavat, jännitekenttä itsevarmuuden ja liukenemisen, voiman ja antautumisen, tahdon ja mielikuvituksen välillä aktivoituu. Joten kun nämä kaksi arkkityyppiä kohtaavat, jännitekenttä, itsevarmuuden, vaikea lausua tätä itsevarmuuden ja liukenemisen välillä, tämä on Mars, tämä on Neptunus. Voima on Mars, antautuminen on Neptunus. Tahto on Mars, mielikuvitus on Neptunus. Joten kun nämä kaksi alkavat kommunikoida, tämä dynamiikka alkaa vaikuttaa yhdessä. Katsotaanpa nyt Richard Tarnasin kuvauksia Mars-Neptunuksesta ja keskitymme ensin sen potentiaaliseen puoleen. Ja tämä on peräisin teoksesta A Concise Handbook of Planetary Archetypes. Kyky toimia herkkyydellä elämän virtaa kohtaan. Kun nämä kaksi taivaan kappaletta ovat yhdessä taivaalla, hetki on mitä otollisin tällaisille merkittäville tapahtumille. Näin tämä voi ilmetä. Mutta tämä ei ole mitenkään determinististä. Se on enemmänkin arkkityyppistä. Tämä arkkityyppinen kenttä on avoin, ja näitä kuvauksia emme voi, jos asia otetaan aivan kirjaimellisesti, ne toimivat enemmänkin vain opastuksena juuri näitä kahta kohti. Eivätkä nämä nimetkään ole oikeastaan sitä, mitä ne ovat todellisuudessa näitä olentoja taivaalla, näitä arkkityyppejä. Todellakin. Voit todella nähdä omin silmin, voit nähdä Saturnuksen silmilläsi, näet Marsin, Neptunuksen.